Näin me ollaan tulossa tänne metsään yöpymään. Aamu 8 saadaan lähteä, niin me mennään tekemään majaa. Jep. Majapaikka nyt tässä. Mahdollisimman lähellä näitä purkuja, jotka menee 3 tuossa kämpiin. Niin, tää on ihan hyvä paikka rakentaa maja. Rakennetaan. Tähän me asutaan. Tähän me asutaan syödä mitään muuta kuin metsäantimia. Jep. Eli jos me löydetään täältä pari lonkeroa, me saadaan juoda ne. Mut siinä tapauksessa, jos ei löydetä, niin se olisi vähän huonompi juttu se. Nyt me rakennetaan tätä maja. Moikka. No niin. Tässä on tää meidän aikaansaanti. Mitä me nyt saatiin. Tää nyt oikein pysyt täällä, kun täällä metsässä ei oikein ole näitä. Eli silloin kun me tultiin tänne, niin kello oli 3 ja nyt kello on siis 4. Niin näitä keppejä ei siis löytynyt, niin meidän pitää tyytyä. Se vähän meni tähän kuusen voimiin. Tuuhekas kuusi, kyllä me selvitään, jos täällä alkaa vähän sataa. Kyllä me selvitään. Noniin, moikka. Herätys, nyt lähdetään seikkailulle. Oh no. No niin. Nukuin tosta vartin, kun nukutti vähän, niin Joo. jaksaa tehdä taas. Joo, kyllä. No niin, me löydettiin tämmönen hieno sieni, tämmönen paikka, niin näistä me tullaan kokkaa siis meidän ruoka illalla. Illalliselle, joo. Tällainen illallinen tästä. Tässä on meidän sienimurskain siis. Täällä me aletaan kokata. Joo, nähdään kohta. No niin, tämmönen pikainen päivitys tähän. Löydettiin just tämmönen pussi täynnä tämmöstä paskavettä. Tätä me varmaan sitä jotain juoda, jos tulee niin kovaa janoa, että on pakko. Tässä on siis toinen sieni. Löydettiin taas jotain hyviä sieniä tästä. Joo. Syödään niitä. Joo, tosiaan tää metsä on tunnettu siitä, että täällä asuu vaarallisia eläimiä, jotka liikkuu yöllä tappamassa ihmisiä, jotka tänne tulee. Täällä ei ole yksikään selvinnyt koko yötä. Niin me yritetään nyt selvitä koko yö. Joo, me yritetään olla eka. Löytyy uusi teppi. Meillä on siis täällä ihan sanojemme mukaan haulikko mukana, jos tänne oikeasti tulee joku niin, hirviömät. Me ei nyt saada tässä meidän haulikkoa, koska tää on vaan tämmönen meidän. Tää on meidän ase, jolla voi sitten lyödä, mutta se meidän haulikko on tuolla piilossa. Niin, koska me ei voida näyttää se videolla. Niin se olisi aika. Mä en tiedä, mutta se olisi te ette kestä sitä. Niin, te ette kestä. Noniin, jatketaan kohta. Joo, nyt me ollaan siis tulossa lepäämään. Joo. Ja nyt etsitään. Ollut aika pitkä päivä tänään. Joo, ja nyt näytään meidän nukkumapaikat. Eli vaikka nyt himmeliin nukkuu tässä kivellä. Joo, tossa on siis mun tyyny. Toi. Hyvin tässä unta saa. Joo, sit toi siis laittaa silleen jalat silleen, niinku nukkuu joku lepakko siinä silleen. Joo. Tää siis sitä. Joo, no niin. Noniin. Pimeän aikaa täällä ei voi enää liikkua niin vapaasti, kun ne eläimet tulee tänne. Mulle on siis vihjailtu, että täällä on semmosia Suomen maukkaimpia turnipseja täällä metsässä. Ja siis alkaahan tässä kohta nälkä tulee, kun kello alkaa lähtemään 5 kohta. Niin. Kyllä tässä vähän nälkä alkaa tulee. Mennään nyt etsiä niitä niin. Et kyllä tästä varmaan pitäisi löytää joku turnipsi, jonka syödä, niin tästä löytyy ainakin pyörä. Täällä me voidaan ajaa. Tää näyttää ihan hyvältä. Testaaks? Täällä me voidaan ajaa niitä pakoon niitä. Aika hyvät jalat. Voikohan tekee uuden? 100. No hander. Skills. Barspi. Nice. Joo. No. Me jatketaan ruoan etsimistä tässä. Nähdään sit, kun meillä on taas vähän jotain ruokaa. No niin, me siis ajateltiin, että me oltais saatu vähän maukkaampia turnipseja, mutta nää näyttää vähän jotenkin pilaantuneilta. Toukko Ruusulampi varmaan voi sanoa. Niin, se vois sanoa tästä jotain.
Harmi. Tietääkö Touko Ruusulampi, että voiko noita syödä? Me ei ole ihan varmoja. Koska se on tommonen. Eräjorma. Nyt me löydettiin näitä valkonuppusieniä, mutta ne ei valitettavasti sovi tota meidän ruokaa. Et joo. Nää tuo varmaan jotain hyvää aromeita meidän ruokaa. Joo. Otetaan tässä. Stäkätään nää meillä. Infi. Tässä kävi semmonen juttu, että me löydettiin vaan niitä punarillisienejä, joita ei kuulu tuohon ruokaan. Se voi olla myrkyllistä, mutta ne valkokärpäsienet ja kärpäsienet, ne voi katosi jostain. Mä ei tiedä, me mennään vielä etsiä. Niin me lähdetään etsiä, kun tää on siis tosiaan aika iso metsä, niin Jep. täältä ei löydy ihan Täällä mitä eksyy myös helposti, että me aina jäljitetään meidän reitti näillä kepeillä, että me ei vaan. Me aloittaa jo vähitellen tuntea tätä metsää. Me ollaan oltu täällä jo se parisen tuntia Niin. varmaan kohta. kohta jo joku pari tuntia. Joo. Niin me tiputellaan siis keppejä tälleen Joo. meidän reitille ja sitten me löydetään takaisin. Tällä näin. Just tolle. No. On rikkinen. No niin, nyt löytyi siis herkkutatti. Tää näyttää ihan hyvältä. Tässä me saadaan ihan hyvät safkat. Mata ei oo syönyt yhtään. Joo. Mä aletaan nyt kokkaa. No niin, meidän ruoka alkaa näyttää tolta. Nyt on vähän vettä sinne. Tässä kyllä on oikeesti aika maukasta. Joo. Että on varmaan ikinä näin hyvä ruoka. Otat pideksi. No niin, siis mä kaadan nyt tähän mehustaan tätä soppaa tästä. Joo, me tehtiin tämmönen perinteinen sienisoppa. Marinoitu havun neulasilla ja supermarjoilla. Ai että tästä tulee hyvää. Voi vitsi. Meillä ei oo kyllä haarukkaa millä syödä tota meidän hyvää soppaa. Mutta... Ei hätä. Mulla tää. Mitä sulla on? Onkohan aina mun perintöhaarukkaa mukana? No hyvä. Tästä näin vaan. No Ole kyllähän hyvä se sillä sit hoituu. No kiitos, kiitos. Mä alan varmaan tässä nyt syömään. Joo, syö puolella. Joo. Mä syön eka, koska joo. Miksei? No. Onko maukkaan näköistä? Maistuu Kotimaisin keinoin. ihan jauhelihalta. Tässä ei oo kyllä yhtään lihaa, mutta maistuu niin hyvältä. Vaikka tää onkin ihan vegaanista ruokaa, mutta silti niin hyvää. No niin, sä voit syödä jos sulla. Mä haastan menee vaikeammaksi. Me katsottiin täällä metsän laidalla, jos toimii netti, että yöllä on pakkasta ja meillä ei oo mitään. Meillä ei oo kunnon mitään vaatteita silleen niinku, että on pakkasta, niin Pakko yrittää saada tulet tänne. niin me tai tehdään jäädyttää. tuulta varmaan seuraava 2 tuntia. Me ei voida näyttää sitä tuulta, koska UNICEF meidän sponsorit ei anna sen tapahtua, koska afrikkalaiset lapset ei pysty niinku siihen. Mutta katsotaan mitä tapahtuu ja mennään tekemään tulia. Täällä näin hän tekee meille nyt sitä tulta. Joo. Tässä mä oon tekemässä tätä tulta siis. Lisätään näitä keppejä sit mukaan kun niitä menee. Joo. Tässä kestää joku pari tuntia, kun nämä kepit on vähän märkiä. Normaalisti menisi tunnissa. Toi on sitten sun tyyny. Ei kun siis, joo. Joo. No, joo. Mitä äijä? Mä oon yrittänyt tässä puoli tuntia tehdä vittu tätä tulta. No, kyllähän se kohta varmaan varmistuu. Tää on ois vittu kipinää. Kyllä se kohta tulee. No, kiitos meille kaikille sponsoreille, jos olette huomannutkin, niin meillä on näitä merkkivaatteita ja muita. Täällä on myös Trekin pyörää löytyy, KSI:n biisiä, käykää kuuntelemaan YouTubesta. Ilman näitä sponsoreita me ei oltaisi saatu tätä huikeata kokemusta tehtyä, että kiitos. Siis jotain 8 yöllä. Meillä on vähän janoja, täällä on vähän kylmä alkaa olemaan. Niin. Pitäis varmaan lähteä kohta nukkuu tai jotain. Etti ruokaa, iltapala etti. Joo, no moikka. Mä laitan niin. hukun päähän, niin se näyttää kaikki kurkumalta. Vittu. No niin, lähdetään etsiä tässä ruokaa. Joo. Täällä ei ole yhtään mitään. Joo. Löytyi kohta uusi paikka. Ai että kun on kylmää.
Ei oo ollut kyllä muuten melkein mitään tekemistä kuin puhelimella oleminen. Akkukin alkaa loppua. Jep. Nää on joku Molemmilla. 15%. Jep. Mä en tiedä, selvitään me yötä täällä. Me ollaan mietitty lopettamista. Jep. Ei oo ruokaa löytynyt vieläkään. Me jätetään lopettamista. Kello on Missä on yhtään mitään ruokaa. joku 15 yli. Täältä ei enää 8. Ai että kun mulla on kuuma. No niin. Mitä vittu, tää ei vaan tulee täältä. Luukas siis joi Mä niistä. joinaan jälleen. Kello on nyt joku 8 mitä. 8. Siis, Eikö se joku 20 yli? eikö tää... 20 yli. Joo. 20 yli, kun äsken oli 1. Joo. Pitäisikö Mut mennä siis- takas majalle? Joo, me tarvitaan niinku ruokaa. Oisko sulla jotain eväitä? Vittu, ei mulla oo mitään. Voi herra. Ei. No, ja ainakin meillä on enemmän etsiä. Hei, pitäisikö? Alkaa tulla nälkä vähän. Tuli vähän outo olo siitä pieni. Niin. Mitä te ootte täällä safkannut? Alkaa muuten vähän. Vähän alkaa muuten. Mitä te ootte safkannut? Semmosta pieni. Semmosta sientä. Tai siis, se oli aika maukas. Joo. Siis varmaan jotain kanttarelle vai? Niin. Ei kun ne oli Ei. jotain punarilleja vai? Ei, kun ei me niitä punarille ei voitu ottaa. kun Ai niin Se joo. oli se kelta joku. Keltas. nokkasieni. Keltanokkasia, niin just. No varmaan jotain semmosia kanttarelle sukulaisia. No onnekaan jotain, mutta no, niitä ei oo mitenkään kypsynyt tapahtunut. Ja sit siis Joo. yhdessä kohtaa 7 joskus, niin mulla alkoi vaan yhtäkkiä tulla semmonen mikkihiirisyndrooma. Ai niin. Joo, no niin. Joo, me tästä lähdetään varmaan nyt etsiä sieniä kaikki eri suuntiin, niin me löydetään parhaiten. No niin. Meidän Luukas sä vaikka tonne. Niinku tonne. No, Just tonne. sinne. Joo, mene sä sinne. Mä menen tästä keskeltä. Huudellaan sit, jos Joo. jotain. No niin, täältä ei siis löydy yhtään mitään. Mä en oo löytänyt täältä yhtään mitään oikeesti. Tomas! Ai tää löytyy jotain. Löytyi vai? Mä tuun sinne. Missä sä oot? Täällä. No niin. Täällä on vaan lehtiä. Joo. Ei täältä saa vettä. No sehän on hyvä. Koska mulla on ihan vitun jano. Sama. Missä mun Luukas? En tiedä. Pitäisikö sille yrittää huutaa tai jotain? Luukas! Luukas! Missäköhän se Luukas on? Missäköhän se Luukas on? Ei Niinpä. oo kyllä löytynyt yhtään safkaa tää reissulla. Onneksi meillä on vähän vettä. Mut vitun kova nälkä tarvii iltapäivässä. Päivällä syökkää. Niin. Sitäkin aika. Onks Mitä veren- vittua? Ei mä löysin! Verensokerit ihan alhaalla. Oh no, mä anna se mulle, please. Ei mä oikein. löysin se. Rillataan tää. No, onneksi meillä on se meidän nuotio. Onks toi sammunut tuohon? Lähdetään etsiä. Oisko sitä Luukasta täällä jossain? Missäköhän Luukas! Missä on? Mitä? Mikä sulla on? No, No, löysin sen. löysit sä jotain? Mä en tiedä mitä tuolla on. No siis yhtäkkiä vaan vittu. Kuullaan hirveet rapina. Menee jotain vittu silmiä kaikkea. Tuli muuten mieleen, että täällä ei saanut liikkua yöllä. Ai niin. Oi Mitä nyt te vasta kerrotte mulle? Ai niin, täällä on niitä villieläimiä. Kukaan ei oo selvennyt täällä mitään vielä. Niin on, ei olekaan. Varmaan tulee kuolleeko. Tai. Tuo mä tehdään. Tai Täällä lähi poispäin se on niinku parin kilsan päässä. Me ei päästä täältä poiskaan. Niin, se on siis... Kiertoraitilla ehkä menee se... No, se on joku 20 minaa. Tai 50. Ne. Tuo valostakin alkaa mennä loppua. Niin, ei mullakaan tässä puhelimessa kauheasti akkua. Semmonen 5% enää. Mulla on vähän enemmän. Pitäisikö sitä yrittää? Mulla on vielä
26. Pitäisikö sitä yrittää nukkua, kun kello on muutenkin aika? Mitä vittua? Tuolla on joku valo. Tai silmiä. Mitä vittua. Noniin, kello on joku 10. Mulla on tullut tänne, voi vittu, meidän tuli on saanut. Ei Se saa. meni 2 tuntia, me ei käytetty sitä. No ihan vähän mä sain sitä. Kylmä, on pakko mennä. Et sä vittu saa sit enää mitään lämpöä. Mut se on se Tää kivi on nukkumapaikka. lämmin. Ja tää on mun nukkumapaikka. Mennään nyt siis nukkuu, koska Joo. oikeesti. Tässä mä nukun tän yön. Oota. Me ei muuten selvitä tää oikeesti. Mä on pakko saada vähän uunita. Tässä on hyvä tuonne. Joo. Jaana. Hyvää yötä. Ihmeellistä. Oikeesti. Pitää varmaan sanoa mennä kavereille. Hei, äijä. Mitä? Ei kuuletteko noin eläimiä ääniä? Kuulee koko ajan tuolta mettästä. Äijä vittu, mä kuulen niitä eläimiä ääniä koko ajan. Vittumainen jono. Pitää varmaan juoda taas. Joo. Alkaa loppua vaan nää vedet. Mitä vittua? Mikä toi? Mitä helvettiä? Musta tuntuu, että me ei kannata. Pitäisikö meidän vaan uudestaan mennä yrittää nukkua oikeesti? Joo. Antaa syödä, jos syö. Mä oon kuullut, että suurin osa, jotka tänne on tullut ja on jatkanut unta, niin ne on kuollut. Olisiko meidän sit vörtti vaan, tiedätkö, tehdä joku... Ne, jotka on pakenut, on kuollut kans. Pitäisikö tehdä Meillä ei ole mitään uusi? Pitäisikö tehdä uusi nuotio? Tästä lähellä reikiä. Se olisi kestää tu... 2 tuntia. Niin, mutta jos me... No, ne karkottaa. Mulla on kyllä sytkäri. eläimiä. Ei olekaan. No, eikö? No, mutta miten me oikeesti nyt tehdään? Me on pakko... Varmaan pitää vaan varoa. Pitää varmaan vaan valvoa, koska jos me en nukkuun... Tai sitä vahtivuorot. Joo. Joo. Mä on pakko tehdä vahtivuorot. Koko ajan. Turpakiin. Ehkä meidän pitää olla vähän hiljempaa, koska jos me ollaan ihan täysiä, niin ne varmaan kuulee meitä. Joo. No, me tehdään nyt meidän vahtivuoroa. Eläimiä ääni. Äijät. Pate. No mitä? Niitä eläimiä ääni kuuluu taas. Tää on paskin yö, mitä mä oon ikinä. Sun vahtivuoro joka tapauksessa muutenkin. Ja jätää vahtimaan. No niin, siis mä oon nyt täällä vahtimassa. Ei. No niin, mä oon siis täällä vahtivuorossa. Mitä vittua? Mikä toi ääni on? Mitä vittu? Herätkää, meidän oikeastaan ei ole pakko lähteä Toi on se täältä. joku tietyn vaarallisen kotkalennon ääni. Kuollaan tänne. Me ei voida enää selviä. Mä oikeesti ihan pakko lähteä. Ei mä kuolen, täällä on niin kylmä. Joo, vittu täällä on kyllä. Mitä kello on? Joku 2 yöllä. Onko sulla akku? Loput kuvataan varmaan mun puhelimella. Mulla on joku 2% enää. Joo, ehkä on tulla. Täällä on kyllä. Mulla ei sovi. No, Se ei oo hirveen hyvä. ei vittu. Ne on tuolla. Ne on ihan tossa. Te ette varmaan näe, mutta ne on ihan tossa. Ei mä näe. Ei ole. Niin me ollaan just nyt herätty täältä. Nyt me pakataan meidän kamat ja lähdetään. Jännä, että meitä ei syöty. Täällä on aika vitun kylmä. No on kyllä jännä. No niin. Ei, että täällä kylmä. Karin penis Valentino. Ei mua haittaa laittaa pippeliin mun nakkipiilo. Minun toinen nimi on Niilo.
Jos oot Niilo, niin kannattaa lähteä piiloon. Tai mä tungen mun ison munan sun persuukseen. Mä meen antaa VJ:lle backshotteille leppukseen. Mä luulen, että VJ tulee tästä nauttimaan. Jos backshotit ei kelpaakaan, niin alan sitten runkkaamaan. Ei haittaa laittaa kulliin mun akki piiloon. Jos sun nimi on Niilo, niin lähde piiloon. Niilo, laita sun varpaat piiloon.